Mun puheenvuoroja yhdistää aika yksinkertainen ajatus ja konsepti. Miten me voidaan yksilöinä, tiimeinä, organisaatioina tulla paremmiksi versioiksi itsestämme? Eli miten me voidaan kehittää sitä, miten me toimitaan, miten me ajatellaan, miten me mennään eteenpäin kohti meidän tavoitteita. Nämä on ne teemat, mitkä mua kiinnostaa valtavan paljon ja mitä mä oon tutkinut, miettinyt, analysoinut monta vuotta. Mä olin aiemmin Googlella töissä, mikä on yksi maailman mielenkiintoisimmista organisaatioista, mitä tulee näihin teemoihin. Eli oikeastaan se, mitä niin kuin mun puheenvuoroista saa irti, on työkaluja, ajatuksia, konkretiaa siihen, että miten yksilönä tai tiiminä tai organisaationa voi viedä sen oman tekemisen ajattelun seuraavalle tasolle.